No niin, tervetuloa. Täällä ollaan valmiina sitten aloittamaan Telia Animax vastaan CG Disco Masters sarjan viimeisimpiä pelejä. Katsotaan kumpi joukkue lähtee tästä sitten suoraan eteenpäin. Winners bracketin toiseen matsiin ja kumpi tippuu sitten losers bracketiin. Winners bracketin matsit on eka ja toka, pelataan molemmat tässä ennen ensi viikonloppuna tulevaa lopputurnausta. Sitten pelataan losers bracketista kaksi peliä, viimeisenä sitten grand finaali. Niin katsotaan miten tässä käy, ketä pääsee turnaukseen asti. Tulikin hyvään kohtaan tää, että pääsin vasta äskeistä kotiin. Ja heti pitäisi olla sitten äänessä, katsotaan mitä tapahtuu. Noni. Ensimmäinen erä käyntiin siitä. Sieltä ottaa sitten toi CG-pallo heti haltuunsa ja Tekno tulee sieltä ja pistää röyhkeesti peli heti yhteen nollaan, kun 5 sekuntia on pelattu. Siitä helppo nosto ilmaa ja Timo tuhoja ei ehtinyt ihan väliin. Noni, Tekno-diktaattori on sen nimensä mukaisesti heti diktaattorina. Ei päässyt, ei ollut mitään jakoa vastustana tässä. Siitä aloituksesta pallo kuten sitten takas CG:in päätyy. Katsotaan, sieltä sitten Telia palauttaa sen heti takaisinpäin. Astros tulee, saa vedon siitä ja donkkaa se Teknosta läpi. Tilanne yhteen, 13 sekkaa pelattu. Tämähän on heti kovatempoinen matsi. Hieno maali, pakko sanoa. Aivan loistavaa. Hyvää työtä Astros, siinä ei mahtunut Tekno kyllä mitään. Pari maalia tullut hyvin nopeasti, katsotaan pysyykö tahti tämmöisenä. Jos pysyy, niin mulla loppuu happi sitten hyvin nopeasti. Varmaan lähtee salille enemmän, mutta sekään ei tämän koronan takia sitten onnistu. Pystyis vähän puhuun enemmän. Ja pallo sinisessä kulmassa. Valteus lähtee Timo Tuhojen kanssa ja tuomaan palloa keskialueella. Vaki laittaa sen kuitenkin keskelle, josta Tekno pistää pikku pompun maahan. Josta pallo on lipumassa maaliin, mutta ei saanut jatkoa kuitenkaan. Valteus ottaa siitä itsellensä torjunnan. Timo Tuhojen laittaa pallo keskelle, ei päässyt itse jatkoaan sitä. Sieltä tuli oranssi pelaaja vastaan, Vaki. Ja Astros vetää pallosta ohi, pallo toiseen kulmaan, siellä Tekno tulossa vastaan, sai ensimmäistä pelaajasta ohi, sai toisesta otettu pikku dunkin siitä, onko deepfake mukana, ei saanut siitä vedettyä maalia kohti, Väkilä lähtee hakemaan palloa, keskialue yli ja Timo Tuhe ottaa pallon helposti sinne takaisin keskialueelle, ja palloa pyöritellään nyt ilmassa, ei oikein tiedetä mihin päin se pallo olisi tässä kohtaa mennä, yleensä sinne Telian suuntaan on kuitenkin jäämässä, josta deepfake pääsee ottaa pikku tatsin. Siellä ei ole kuitenkaan ketään kaveria vastassa ja Valteus pääsee rauhassa ottaa palloa, kunnes Tekno tulee, ottaa donkin, ottaa lennon, vetää ohi, mutta Väki tuli korjaan tilanteen ja deepfake vetää pallon pikkusen ohi. Valteus pääsee vien pallon keskelle, Astros on kaverina, Tekno tulee laittaa sen laitaan, lähtee itse sieltä lentelemään, pistää pallon keskelle Väkillä, hyvä passi, siihen tulee Astros, torjuu. Pikkus nopeampi veto, niin ei välttämättä olisi ehtinyt. Aina ei lähde kovaa. Siitä sitten pikku double committi. Väki on siellä ilmassa katossa suoraan Teknolle pallo. Ja Tekno pistää sieltä maaliin. Siitä hyvä passi Väkiltä. Kyllä ikävä double committi Telian pojalla. Hyvä passi. Hyvä veto. Siinä ei Astros ehtinyt ihan väliin. Ei se kyllä kaukana ollut, ettei olisi torjunta ollut siinä. Tilanne 2-1. CG johtaa. Vajaa 2 minuuttia pelattu. Pallosta CG:n kulmaan, sieltä tulee Timo Tuhe, pistää seinän kautta passia, mutta oma vetäjä oli pikkusen myöhässä. Siitä ei tilannetta syntynyt, Astros heittää seinän kautta, Timo Tuhe heittää takaisin laitaa. Astros missaa kuitenkin tämän pallon, deepfake lähtee viemään sitä. Timo Tuhe koittaa pikkusen hidastaa peliä, onnistuukin siinä ja sieltä tulee Alteus sitten. Double committia vähän vastaan kaveriksi. Sekoittaa vähän pakkaa ja sitten tulee Väki ja rankaisee tässä. Petään tilanteen 3-1. Mitäs siellä Timo pistää? Vähän epäonnekkaan syötön. Ja Väki on siellä heti vastassa rankaisemassa. Aika ilmanen maali tällä kertaa. Harmillinen tilanne kyllä Telialle. Pallos takaisin Telian päätyy heti aloituksesta. Kaataan tulee siellä sitten maalia. Ei tule, siellä Alteus vastassa. Timo Tuhe pistää palloa poispäin, Astros heittää seinään, deepfake on vastassa. Ottaa pikku pallon pysäytystä siihen, nyt olisi taas ilmasta paikkaa. Puolustaja ei mailla halmella, deepfake käy nappaa itselleen sitä pienen ryöstö.
ei antanut väkin tehdä maalia enää. Loistava passi. Pallo oli menossa, mutta defekti päättää, että tämä on hänen maalinsa. Juuri tällainen Grand Flat-taktiikka, kuten hän avataristaankin näkee. Tilanne 4-1. Vajaa 2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Väki pääsee tekemään taas vetoa, menee kuitenkin ylärimoon. Tekne ottaa se häntä hyvin vastaan, saa itselleensä vielä pallon kesken, mutta Timo tuhojaa sen torjumassa. Defake koittaa blokata Timon vetoa, tai meni seinään sieltä. Taas pallo tuossa kovaa vauhtia kohti Telian päätyä, sieltä Astros ottaa tärkeän torjunnan. Siellä oli kova veto, torjunta oli sitäkin parempi. Hyvä, ei päästy viiteen yhteen, tai joututtu, kummin se haluaa ottaakaan. Tekno lähtee seinään pitkin hyppää, ottaa pikku aireille palloa keskelle päin Deepfakellä. Siellä kuten Astros vastassa, vetää pikkusen ohi, ei paljon, saiko itselleen vielä syötön, siitä sai. Tekno kuitenkin ottaa torjunnan sieltä itselleen, Timo tulee pistää pallon seinän kautta ja Deepfake se sitten ottaa torjunnan sitä helposti. Pallo nyt pyörisi oranssissa kulmassa hyvin tehokkaasti. Sitä ei oikein siellä pois tunta saavan ollenkaan. Sitä Deepfake koittaa kuitenkin palloa keskialueelle, johon Altios tulee vastaan. Astros koitti ilmassa päästä, mutta Tekno tällä kertaa pikkus nopeampi. Saa vielä tahtista keskellä. Ei ole vetäjä, Altios tekee ottaa sitä helpon puru itsellensä pois. Pallo väkillä. Pallo keskellä. Ja siinä vähän pelataan sitten vähän flipperiä omien pelaajien kesken. Mutta ei kuitenkaan ollut sitten Telian puolet siinä ihan valmiina. Tuossa oli monta hyvää paikkaa pistää vetoja. Aika ilmaisen näköistä paikkaa oli, jos mahdollisuus pelaajaa lähempänä. Tekno pallon kanssa ilmassa hakevan Ground Pinchin poikasta siellä. Kuitenkin lähtee löysästi seinälle, jos Astros tulee ja pistää sitä pallon keskialueelle. Sitten suoraan väkillä. Timo tuhoaa palloa sinne. CG:in päätyy. Tekno ottaa sitä torne itselleen, ettei noin helppoja maaleja kyllä päästä näissä peleissä enää. Sieltä ottaa väki sitten pois. Timo tuhoaa ainoana vastassa. Siellä on kahdella kahta vastaan hyökkäys. Väki sieltä pistää pallo helposti sinne sivuun, ettei pääse tulee se uhkaavampaa tilannetta. Väki ja Tekno kaksistaan hyökkäämässä. Onko siellä puolustajia? Kyllä, siellä Timo tuhoaa ja pistämässä palloa pois heti. Hyvä. Ja hyvä 50-50 Astrosille. Pallo ilmaa. Timo tuhoaa vetää kuitenkin ohi. Altius sai sitä pikku tatsin. Se ei kuitenkaan riittänyt ihan tähän. Kello käy loppuun. Ja näyttää siltä, että tästä ottaa CGI ensimmäisen voiton ja näinhän siinä kyllä tulee tapahtuunkin. Sille ei mitään mahtaa, mutta tuleeko tästä vielä maalia? Ei tule. Pallo maahan ja CGI Discolle ensimmäinen erävoitto. Jos en ihan väärin muista, ne oli BO5-matseja sitten jo. Aikaisemmin pelattiin 3 peliä, kävi miten kävi. Joku saattoi voittaa 3, 2 tai sitten 1 tai yhtään ja 3 matseja pelattiin joka tapauksessa. Mutta nämä taisi olla ihan best of vitosia kaikki. Laitetaan tuosta readyä, niin saadaan peliäkin päälle. Eli 3 erävoitolla tästä nappaa itteensä jatkoon ja ei tarvitse mennä losers bracketiin. Ja spectate takaisin päälle. Vakuuttava peli on ollut molemmilla joukkueilla. Siellä on CG:n pojat pistänyt kyllä enemmän maaleja häkkiä, mutta ei Telia ollenkaan huonosti ole pelannut. Ei voi yrittäneestä heitä ainakaan syyttää. Katsotaan mitä peli kuitenkin käy. Sieltä ensimmäinen vippaus tulee, Tekno lähtee sitä kuljettelemaan. Taisi olla väki, joka meni sitten ohi. Ei pääse kuitenkaan Timo tuhojasta enää ohi. Deepfake ottaa sitä hyvä haasto itselleensä. Väki pistää palloa sivuun suoraan Deepfakelle. Joka saa sitä, tai yrittää purkistaa palloa vielä Telian päähän. Kuitenkin estetään. Astros on menossa vastaan. Tekno tulossa myös vastaan. Otamies tulee. Sieltä mennään ohi. Mielenkiintoisen näköinen. Siinä oli hyvä veto Alteukselta. Vähän vaarallinen triple kommentti. Kyllä kaikki oli pelat oli siellä kulmassa, mutta pääsivät nopeasti puolustamaankin. Alteus ottaa Tekno diktaattorin pois. Vaarallinen pelaaja, että hyvä taktiikka kyllä. Toisaalta antoi hänelle myös samanlaista 33 boostia, että jos oli loppu, niin saattoi olla pelkästään etua. Sieltä tulee hyvä pikkusyöttö ja Teknohan tulee sieltä ja pistää kylmän viileästi pallohäkkiin. Hyvä pikku näpäytys Deepfakeltä. Hyvä passi. Altios ei oikein siihen ehtinyt mukaan. Mutta Tekno siellä oli valmiina. Tilanne 1-0. CG Disco johtaa. Vajaa minuutti peliä pelattuna.
tässä pitää varmaan kohta pikkuhiljaa juodakin jotain, ettei ihan koko ajan tarvitse tässä huudella yksinään. Noin vähän vettä alle, niin helpottaa tilannetta. Siellä pallo vaarallisesti CG:n kulmassa, ei kuitenkaan saatu ihan vetoa asti, vaikka oli hyvää paikkaa. Väkit toi pallo takas Telian puolelle. Sai sitä donkattua pelaaja pois ja sieltä tulee Tekno sitten viimeistelemään Väkin hyvästä esityöstä itselleen maalin. Siellä meni Alteus, sitten siitä vie Timo Tuhoen ohi. Tekno vetää pikku backflipit sieltä, saa auto haltuun ja ottaa helpon maalin pois. Siinä ei puolustaja ehtinyt kissaa sanoa, kun pallo laitettiin häkkiin. Minuutti 20 pelattu, 2-0 tilanne, CG Disco johtaa. Tekno taas vaarallisesti siellä Telian päädyssä pistää pientä backpassia itselleen näköjään. Siellä ei kavereita ollutkaan vastassa. Puusti loppu kesken, lähtee varmasti taaksepäin. Timo Tuhoja ei päässyt palloon kiinni ja Waki tulee sieltä pikku aerialimaalilla. Hetkinen. Joo, siinä oli vähän huono hyppy Timo Tuhojalla tällä kertaa. Ja Waki sitten ehti palloon saada kosketuksen ja laittoi sen maaliin. 3-0, 1.5 minuuttia suurin piirtein pelattu ja pallo takaisin Telian päätyy. Vähän tuntee palloa, joten sinne kohta itselleen kodin. Väkille ei yhtään boostia. Tekno tulee kuitenkin sieltä. Nyt ei Teknolakaan boostia, mutta saako tästä vielä ottaa pikku tatsia. Sai otettua pallon keskelle Väkillä. Siellä kuitenkin Astros taisi olla ottamassa palloa vastaan, ettei ihan vetoa saada aikaiseksi. Timo Tuhi ottaa sen tatsi itselleen. Ei lähtenyt jatkaa. Antoi me Alteuksen ottaa pallo. Tekno tuli ottaa vastaan. Missas tuon pallon. Joo, Cedra Ilmo nyt tois taas ilmasta maalipaikkaa. Ja Väki pistää. Olipa inhottava maali. Pikku tatsilla pallo maahan ja pomppaa siitä tosi inhottavasti. Noi on tosi vaikeita lukea. Jos pallo olisi laittanut suoraan maalia kohti, niin olisi varmaan ollut torjunta, mutta toi oli kyllä inhottavaa. Huhhuh. Aikamoista. Ja mitä? Aloitusmaalista heti perään. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Timo Tuhoja hyppää pallosta yli ja deepfake vetää sitä suoraan maaliin. Tilanne 5-0. Ai, nyt ei kyllä oikein hyvältä näytä Telialle tämä peli. Ehkä heillä on tää klassinen reverse deep-suunnitelma, että annetaan nyt pari erää CG, eli tässä vähän siima ja sitten vedetään se kuuluisa matto alta. Timo Tuhoja pistää pallon ilmaa, Astros on menossa siihen, nyt olisi tyhjä maali. Tai deepfake siellä pikkusen lurkkaali sivussa, että hän olisi voinut torjuntaa hakea, mutta pallo meni kuitenkin ohi. Tekno heittää pallon, se takaisin Telian päätyy. Pääseekö itse vetämään katosta? Kyllä pääsee. Se on kuitenkin maali, mutta paikalla veti ohi, mutta niin meni vetokin. Timo Tuhoja tulee siihen hakee 50. Se kohti suoraan keskellä, siitä ei kuitenkaan vetoa saatu. Alteus oli hyvin vastassa. Laittaa pallon sinne omaan kulmaan. Ja nyt lähdetään taas hakemaan pientä hyökkäyksen poikasta, mutta se sen Väki sitten esti hyvinkin nopeasti. Nyt tosi Timo Tuhjalla aikaa tehdä ihan mitä huvittaa. Jos saa vain pallo haltuun, nolla boostia. Ei saa rippelää sitä aikaisin itselleen. Astros purkaa pallo keskialueen yli, jos Tekno on vastas pallo sivuun siitä. Saako toistatsia? Ei saa. Väkikin vetää pallosta ohi. Astros ja Alteus vetää sieltä pikku tupla kommitin. Ja Timo Tuhja ei taisi vetää pallon sitten just ylärimaa. Ei se kaukana ollut, ettei olisi tullut maalia. Alteus pysäyttää pallo, Timo Tuhoja ottaa siitä, Väki heittää seinän kautta Teknolle. Tekno lähtee lentelemään sitä, hakee flip resetin ja ei tolppaa, lähellä oli. Flip reset ei ole näissä peleissä hirveästi nähty. Tiiffieltä pikku tatsi ja Timo Tuhoja pääsee, että sitten tekee vedon. Eli ylärimaa, sieltä kävi sitten Tekno heittämässä pallon sivuun, ettei mitään vaaratilannetta päässyt syntymään heidän päähän. Siellä on Timo Tuhoja ilmassa pallo, sinne menee sivuun pikkusen ohi maalista. Ei maada mitään. Astros tulee palloa sinne CG:n päätyyn. Nyt on päässyt Telian poikki vähän peliin mukaan. Pallo on pysynyt hyvin siellä CG:n päädyssä. Selkeästikään ei ole taisteluinto vielä loppunut. Vaikka aika epätoivoisen näköinen tilanne on. 5-0 ja alle minuutti peliaikaa. Mutta taistellaan loppuun asti. Siellä on taas ihan tyhjä maali ja Tekno käy siitä rankaisemassa. Missä oli puolustajat? Astros sai... Ei saanut sitä hyvää tatsia ja toinen puolusta taisi hakea boostia. Ai, harmillinen tilanne. Näitä sattuu. 6-0, 50 sekkaa peliaikaa. Siellä lähtee Väki hakemaan sitä aloitusmaalia ja... Eikä! Meneikö Astroksen tatsista?
anteeksi Alteu. Mitä kumpi? Kyllä, Astros sen sinne lopulta veti. Nyt oli unlucky. Nyt pitäisi kyllä CG:n antaa yksi maali, että saadaan Brasilit taululle. Olen pettynyt, jos ei nähdä Brasileita enää tässä vaiheessa. Tuleeko Tekno tästä laittaa tilanteen 8-0? No kyllä tulee. Ei saatu Brasileita tällä kertaa. Voi CG:n pojat, minkä teitte. Jonkinlainen pyhä häväistys kyllä tääkin, että kyllä pitää ensin ottaa Brasilit taululle ja sen jälkeen ruveta vasta tekee lisää maaleja, mutta toisaalta tääkin syö kyllä sitä varmasti Telian motivaatio. Siellä tulee pikkusen pumppaillaankin omiin tiimikavereihin ja väki vaan pelailee aikaa siellä omassa päivyssä, kattelee mitä tässä oikein lähtisi tekemään sitten. Pistää seinän kautta palloa maalia kohti ja siellä vetää 2-4 kaveria ohi. Jos Tekno tulee saa hyvän vedon, mutta siellä Timo tuhoi valmiina. Tekno ei saanut sieltä enää toista vetoa aikaiseksi. Taas on Altius Timo tuhoi vähän samassa kulmassa tuplakommittia siellä. Astros on kuitenkin odottamassa maalilla vielä saa purettua palloa. Ja Tekno heittää sen vaarattomasti omaa takakulmaa. Sitten väki ja Astros veti molemmat ohi pallosta. 3 sekkaa. Tilanne tulee olemaan 8-0. CG Disco ottaa toisen erävoiton. Aikamoista dominointia kyllä CG:ltä tämä matsi. Katsotaan heräisikö Telia sitten kolmanteen erään. Mun pitää kyllä varmaan varmistaa vielä, että olihan tää oikeasti BO5, ettei mun muisti on ihan vielä mennyt. Kaikki pelaajat on ready. Saadaan tästä sitten kolmatta erää päälle. Spekteetti myös tosta äkkiä päälle. Kyllä, best of vitonen. Elikkä CG on tässä yhden voiton päästä siitä, että pääsisi jatkamaan winners bracketissa. Ja pahasti näyttää, että Telia on tässä tippumassa losers bracketien, joka tarkoittaa, että heillä seuraava peli olisi sitten. Siinä oli muuten lähellä maali. Hyvin lähellä! Wolves oli kuitenkin hereillä ja sai pallot lopulta vietyä pois. Pallo siellä CG:n kulmassa. Timo Tuhe koittaa sieltä tehdä taikoja. Pallo ei kuitenkaan maalia kohti ihan saatu. Ainakaan tarpeeksi. Jos tulee sitten Alteus pistää palloa sieltä reunaan. Vieläkö siellä on kaveri jatkamassa? Kyllä, Timo Tuhe tuli sieltä ahkerasti, mutta Tekno oli myös vastassa. Astros sai pudottua pallo. Nyt jos Timo Tuhe sai sitä hyvän passin, ei saanut. Ikävä kyllä. Alteus saa laittua vetoa, se oli menossa ohi. Väki ottaa siitä silti tatsin vielä. Tekno pääsee laittamaan palloa keskialueen, josta Astros tulee vastaan aggressiivisesti. Tulee ärsyttää pallo. Nyt toi paikka ja Alteus! Snätti maali! Aivan loistava. Astrosilta hyvä syöttö. Noi on tosi ärsyttäviä palloja puolustaa, jos oot maaliin sisällä. Sitä Alteus lukee. Altseus. Eikä Alteus. Altseus lukee hyvin, mihin pallo menee laittaa sitten maalin siitä heille. Ja näin Telia Inmaiks johtaa 1-0. Vähän yli minuuttia nyt pelattu kolmatta erää. Pallo uudestaan sitten heti CG:n päätyy. Timo Tohja laittaa pallon sivuun, ettei päästä ihan hyökkäämään heti. Väki käy heittämään palloa korkealle ilmaa. Pääsekö jatkaa, niin pääsee Timo Tohja vastassa. Tekno joutuu kääntämään palloa. Saa sen seinälle, saa vielä toisen tatsi, laitetaan syöttöä keskelle päin. Väki ottaa pallon. Hyvä tiputus sinne. Astros kuitenkin vastassa purkamassa palloa. Tekno ei saanut palloa ihan maalia kohti. Sitten siellä on taas 2 Telian pelaajaa ilmassa. Täällä on vähän kommunikaatiossa jotain häikkää. Tuntuu, että niin paljon ollaan tuppa kommitis. Siinä oli maalipakka lähellä. Deepfakella ei ollut yhtään boostia, mutta ehti kuitenkin ottaa torjunnan. Ja Häki missaa pallo. Siinä oli hyvä paikka taas. Astros kävi nappaa sitten Teknodiktaattorikin pois ihan vaan kostoksi, koska oli niin hyvä, liian hyvä paikka. Mä jäin, loppuu tosiaan happi kohta kesken. Ei mitään, Astros laittaa palloa seinää pitkin, siellä on Teknodiktaattori vastassa. Pistää Astrosille vähän palloa eteenpäin. Pallo menee maaleja kohti, ei saa kuitenkaan haettu enää toista atsemaa, niin Deepfake ottaa sieltä itsellensä savein. Se menee nyt 3-1 vastaan, saadaan puolustoa, kyllä saadaan, Altsius vetää sieltä itsellensä pikku savein. Lähtee lentelemään, siinä Timo Tuhekin tulossa lentelee. Taas oli vähän se double commitin tynkästä kyllä. Paha nähdä kun niitä tulee. Niillä hävitää äkkiä pelejä.
Altsius palloa kesken, sieltä ottaa väki helpon purun pois. Timo Tuhja tulee vastaan. Tekno nappaa siitä itselleen helpon torjunnan. Nyt Altsius saa sitä vedon. Siellä kuitenkin deepfake vastassa. Eikä palloa saada vieläkään maaliin asti. Tilanne edelleen 1-0, kohtaan 3 minuuttia pelattu. Pallo on ollut paljon enemmän nyt tuolla CGin puolella. Mikä on kyllä hyvä nähdä, että Telia on herännyt tähän peliin. Ja sieltä tulee väki ja pistää maalin. Siellä oli taas hyvin lähellä torjunta. Loistava veto väkiltä. Pikkulennot sinne, ei mitään turhia tyylittelyjä. Ja Timo Tuhoja ei siihen sitten ehtinyt reagoimaan mitenkään. Tilanne 1-1. Vähän päälle 2 minuuttia peliaikaa jäljellä. Katsotaan, miten tää tästä vielä käy. Tekno pyörittelee pallon keskivyön tuntumassa ilmassa ja Timo Tuhoja pääsee sitä heittämään sitä CGin puolelle. Ei sanonut kuitenkaan enää jatkoa siihen, sieltä tuli deepfake otti kosketuksen pois. Astros missä myös pallon. Altsius sai löysän kosketuksen keskelle päin ja sieltä otti väki sitten save merkinä siitä itselleen. Vaikkei pallo tainnulla edes maalin menossakaan. Ainakaan mitään vaarantilannetta ei ollut. Pallo Telian päätyy. Siellä vedettiin taas pallosta pahasti ohi ja deepfake tulee rankaisemaan siitä. Laittaa pallon häkkiin. Hyvä passi Teknolta. 2 kaveria ohi. Kolmas odotti, että kyllä nyt joku saa omista kavereista tuosta save itselleen, mutta ei, niin se rankastiin saman tein. 2-1. CGI Dispe johtaa, se pääsee Astrossa heti vetämään maalia kohti aloituksesta. Väki kuitenkin osasi hyvin ottaa se. Nyt ei näy puolustajan mailla eikä halmeilla, mutta eipä saanut tota väki siitä laitettua passia keskellekään. Onni onnettomuudessa Telian puolesta. Väki lähtee sieltä viemään palloa. Pallo saadaan ilmaa. Siitä saadaan hyvä torjunta Astrosilta. Pikkusen sitä oman yläriman kautta haettiin jotain pinching tynkää varmaankin. Pallo vaan pois sieltä, ettei tule mitään vaarapaikkoja. Sieltä on väki ottamassa. Timo Tuhja saa pallon kuitenkin pois. Tekno hyppää pallon kiinni. Menee ohi siitä, saako jatkettua. Sai vielä yhden tatsin. Astros missaa. Deepfake missaa. Alteus tulee jatkaa. Siellä on kuitenkin tehnyt diktaattorin välissä. Aloitus pakittelee Timo Tuhoja, on menossa palloon vastaan, meitä kuitenkin ohi. Ja sieltä Tekno tulee ja tekee jälleen maalin. 3-1. 44 sekkaa jäljellä. 3-1. CG Dispe johtaa. Hienoa tyylittelyä kyllä Tekno-diktaattorilta. Ai että kun saisi käsitellä autonsa tollain. On kyllä komeita katseltavaa hänen suoritukset. Telialla on mahdollisuus vielä hyvät mahdollisuudet kuitenkin tasoittaa tää peli, saada Game 4 päälle. Jos mä oon tekellä pari maalia tästä äkkiseltään. Eikä käy tämmösiä tilanteita, mutta väki vetää sitten Telian kannalta hyvin. Pallo sinne ylärimaa eikä häkkiin asti. Äkillinen vaaratilanne saatiin purettua ja annetaan pelaajia pikkusen hengähtää. Pallo reunan kautta keskelle, josta se käydään heittämässä takaisin sinne alaspäin. Astros lähtee lentelee. Saa tatsin siitä. Nyt olisi aika kiire tehdä maalia, jos Telia tästä haluaa vielä Game 4 päälle. Eikä 3-0 sweepiä. Timo Tuhoja on ilmassa. Saako tästä vedettyä? Ei saa, siellä Tekno ottamassa palloa harmittomassa sivuja. Näin CG Disco on voittanut 3-0. Telia Inmaiks Nebulan. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että CG Disco... Se diktaattori mahoton ukko sanoi Timo Tuhoja chatissa. Kyllä. Se on kyllä kova ukko. Eli CG Disco jatkaa Winners Bracketissa. Ja vastaan tulee sitten joko Barona ICT Katowice tai Valtori. Se selviää tänään 8:00, kun meillä on peli ja minä striimaan sen sitten omasta näkökulmastani. Miten siinä käy? Ja Telia Inmaiksi lähtee Losers Bracketiin, joka saa myös sitten joko Valtorin tai Baronan vastaansa. Kumpikin selviää sitten tämän illan aikana vielä, miten tässä tulee käymään. Minun puolestani kaikille katsojille paljon kiitoksia. Tosiaan 8:00 Barona vastaan Valtori, samaa kanaliiga vitoskauden Masters-sarjaa. Winners Bracket 1-rundin 2. peli tällä samalla Twitch-kanavalla. Komsseja ei nähdä ainoastaan mun, komsseja siis kästäystä ei tule, ainoastaan meidän komssit ja mun näkökulmasta pelit. Tosiaan kiitoksia ja palataan 8:00. Morjes!